Kempeleen Jonna Alasuutari, tänään Kirittäriä vastaan matsi. Teillä oli tuossa matsialla hymy aika herkässä joukkueella ja saittekin tosi hyvä alun tänään peli. Joo, siis peli lähti kyllä hyvin käyntiin, mutta sitten pari osittain, oli kyllä hyviä lyöntejäkin, niin paha on nousta sitten Kirittäriä vastaan ennen tuollaisessa tilanteessa. Niin, aika kylmä oli kyyti tänään sitten lopulta, mutta teillä tulee tuossa heinäkuussa myöhemmin vastaan ehkä enemmän ne omat päävastustajat vastaan. Sieltä olisi ilmeisen tärkeää niitä pisteitä sitten saada. Joo, kyllä siellä on ne päävastustajat, että mahdollisuutta vielä 8 joukkoon nousta. Mites sitten muuten, tänäänkin oli tosi kuuma keli pelata ja heinäkuussa varmaan muutenkin pelejä on paljon. Minkälaista se on tuommoisella 2-5 helteellä pelailla? No juua, täytyy muistaa, että muuten voi tulla vähän heikko olo, jos nesteytystä ei muista. Pidit itse tuossa välivuoden ja nyt oot sitten palannut takaisin pelikentille. Minkälaista se on ollut taas pelata? No kyllä, vuoden huilin jälkeen niin ihan intoa täynnä.